Tervetuloa Santahakaan otteluennakkoon, kun palloveikot lähtevät huomenna Jyväskylän JIK:n vieraaksi. Haastattelussa KPV:n valmennuksesta Niko Kalliokoski. Tervetuloa. Kiitos. Juhannukset vietetty ja takaisin sorvin ääressä. Onko joukkue iskukunnassa kohti viikon pelejä? Kyllä joukkueen kaala on nyt haettu iskua tiistaille. Tosi nopeasti tulee juhannuksen jälkeen. Viimeksi pelattiin viime viikon keskiviikkona. Ja siinä oli lakisääteiset muutaman päivän tauon pelaajilla. Ja nyt ollaan pari reeniä saatu alle ja huomenna pitäisi olla kaiken iskussa Jyväskylässä. Miten on palauduttu tuosta viime keskiviikon pelistä? Tärkeä voitto, mutta vähän nihkeet oli peli. No joo, että se oli peliesityksiin nähden, niin saatiin aika paljon pisteitä siitä. Että se on ihan selvä, että se pitää parantua se pallollinen peli tuossa kentällä ja muutenkin kokonaisvaltaisesti tuo tekeminen siellä kentällä, niin sitä kautta sitten jatkossa ei tarvitse enää turvautua tuommoisiin vähän onnekkaisiinkin voittoihin, voi varmaan tässä vaiheessa sanoa. Että Kotkalla oli oma paikkansa ja meillä ei hirveästi ollut ja peli oli melko tasapaksua ja vaisua meiltä, niin jatkossa vaan pelin tasoa korkeammalle, niin ansaitaan ihan sillä omalla pelillä ne pisteet jatkossa. Ja tosiaan sarjataulukko on erittäin kiihkeä, niin varmasti huomenna lähdetään hakemaan 3 pistettä ja saadaan vähän varmuutta tuohon sarjataulukkoon. No joo, huomenna on taas, että ollaan pelattu itsemme kärkipaikalle yhdessä HIFK:n kanssa taas viime keskiviikon tulosten jälkeen ja ensimmäinen kierros pelattu, nyt lähtee toinen kolmannes, niin 17 pistettä on ihan kohtuumäärä yhdelle kierrokselle pisteitä ja sitä kautta ollaan ansaittu olla siellä kärjessä. Et peliesitykset on ollut vielä melko puutteellisia muutamaa peliä lukuun ottamatta, että jos nyt saadaan peliesitykset kuntoon, niin mikä pistemäärä siitä toiselta kierrokselta onkaan mahdollista ottaa, mutta sitä lähdetään hakemaan, että kärjessä ollaan tokakierroksenkin jälkeen ja mielellään pikkusen eroakin sinne muihin, mutta ne pitää ansaita kentällä ja peli kerrallaan mennään ja huomenna alkaa Jyväskylässä ja siellä on taas 3 pistettä. Viimeksi jäätiin 1 pisteeseen ja se oli pienoinen pettymys, että yhtä JIK:ta väheksymättä, mutta JIK on huomattavasti parempi joukkue kuin mitä sarjataulukko näyttää. Et ei ole noin huono, on pelannut tosi tasaisia pelejä ja ollut vähän epäonnekkaita. Et kova peli on huomenna. Onko tuohon huomiseen peliin tulossa kokoonpanon muutoksia ja minkälainen tuo loukkaantumistilanne on tällä hetkellä? No loukkaantumistilanne on parempi kuin viime keskiviikkona. Et katsotaan nyt vielä, tässä tämä ilta vielä mietiskellään, mutta todennäköisesti jotakin muutoksia tulee, mutta siinä on ollut vähän kuumepotilasta ja tämmöistä, niin se pitää vielä varmistaa aamulla, että mikä on kunto ja näin poispäin. Et muutama vaihto tulee varmasti. Mitkä tulee tulemaan teidän vahvuudet huomenna ja miten tuo voitto saadaan saaliiksi? Niin kuin mainitsit, niin JIK on vahva joukkue ja viime peli päättyi 0-0, niin varmasti revanssia ja 3 pistettä lähdetään nälkästi hakemaan. Kyllä nyt lähdetään selkeästi. Et hyvä keli, loistava kenttä Harjulla, hyvä tasoinen vastustaja, varmasti paljon yleisöä, niin nyt nostaa oma tekeminen ja lähdetään nauttimaan sinne. Ja pannaan kaikki likoja ja reagoidaan tilanteisiin, niin sitä kautta tulee 3 pistettä. Kyllä, kiitos haastattelusta Niko ja tsemppiä tuohon matsiin. Kiitos.